Lohjan Lumikki Ky on palveleva alusasujen erikoisliike. Olemme palvelleet jo vuodesta 1987 lähtien. Tuotevalikoimamme kuuluu laaja valikoima rintaliivejä, aina kuppikosta A kokoon I, alushousuja ja podeja. Valikoimamme kuuluu myös uimapukuja ympäri vuoden ja omalla kuppikoolla. Meiltä myös muun muassa yöasuja, tunikoita, sukkahousuja, toppeja ja T-paitoja. Löydät meidät myös Facebookista. Tervetuloa!